moikka! Tää on mun toinen video tässä samalla päivällä. Minkä? Tulee kolmaskin. Joo, me ollaan nyt tässä, me oltiin yhden mun luokkakaverin luona. Tiedoksi mä oon kolmasluokalla. Jos sitä tiesitte. Mä oon kakkosella. Ja tämä on sitten täällä kakkosella. Mä oon vähän pimeä. Niin. No. Ja MLG. Tää miltä tää näyttääkään. Tänään tuli toinenkin video, mutta tämä video varmaan tulee ennen sitä, kun se vähän lapaa sitä. Ehkä. Niin, tai sit joku, että Tää video loppuu rajusti. Tää video loppuu sitten 30. näytä itse siinä. Se on minä. Yellow. Ei kato yellow. Green. Ei se loppuu. Se loppuu se video. Ei.